So, Kreta, first period was brilliant from your team, but what happened next? What was that? En tiedä, mitä tapahtui ekalla erätauolla. Et jotenkin jäätiin vähän koppiin ja ei saatu sitä samaa drivea enää tokaa erää. Ja kaveri pääsi siinä tekemään sitä vähän liian monta maalia. I don't know what happened. We lost our focus after the first period and Kais Mora scored the goals. You catch two penalty shots. You had many, many saves. Still, your team lost. How do you feel? Harmittaa tietysti. Ei, nyt ei oikein muuta. Feels really bad. Is there something you can say that you're satisfied with? No, en osaa oikein sanoa. Don't know at this moment. Okay, thank you. Thanks.